Miksi tässä on rasti, että näin ei? Osaatko joku kertoa siitä? Mikä vielä? Sä voit. Joo, tälleen ei saa. Miksi tälleen ei saa? Mikä tässä on? Repu pitää ottaa pois ja pitää tässä näin. Ja samalla kun teillä on nyt se kortti, että se vaan hukuttuu, mitä on tuolla autossa aika usein, niin sitten se laitetaan sinne reikki, jossa se säilyy. Repu pysyy tässä ja te voitte tukevasti istua penkille. Oliko teillä tänään kivaa? Mitä te tänään opitte? Että miten ylitetään tie ja miten ollaan bussissa. Mä oon oppinut ylittämään suojatia ja kävellä nätisti. Miltä susta tuntuu? Mennään ulos oppimaan näitä liikenneasioita. Mun mielestä oli tosi mielekästä harjoitella oikeissa liikennetilanteissa näitä liikennetaitoja. Ja oppilaatkin näkee heti, missä tarvitaan sitä taitoa, mitä harjoitellaan. Niinpä. Näin se on.